Staralla rakennan katuja, katuja ja puistoja koko Itä-Helsingin alueella. Työpäivä kuuluu työmaa organisointiin, valvontaan, työmaalla käymistä. Aina tykännyt luonnosta ja ollut pyörinyt nuorena luonnosta, niin sitten päädyin, että tämä puutarha-ala niin kuin mulle lähempi, niin sen takia valmistuinkin puistomestariksi ja sitä mukaan periytynyt tähän katu- ja puistorakentamiseen. Ehdottomasti parasta tässä työssä, että ei ole samanlaista päivää. Saa tehdä monenlaista työtä. Helsingin kaupunki on varma työnantaja. On paljon etuja, koulutuksia, hyvät työajat, hyvät työkaverit. Se on mulle ollut aina hyvä työnantaja. Meillä on mahtava henki tässä, tosi todella hyvä ilmapiiri. Tässä on mahdollisuudet kehittyä ammattilaiseksi ja kehittää uraa. Mua motivoi, saa olla osa monipuolista kokonaisuutta. Ollaan rakentamassa parempaa Helsinkiä.